Lako. No niin, morjesta YouTube. Se on eikö 20 täällä näin. Joo, mä tiedän, nää viikset on vitun kauheat. Koittakaa kestää. Tässä varmaan ajan. Mä yritän kasvattaa tosiaan partaa. Jotka olette katsoneet mun striimejä, niin tiedätte tämän, mutta siis te olette katsoneet sitä, niin te ette tiedä sitä. Mun pitää ajan nää viikset helvettiin, koska nää kasvaa nopea, mutta tää osa täällä näin, niin ei kasva millään. Täällä on vähän paskaa tullut, mutta se ei vaan kasva. Mä en ymmärrä. Mun hiuksetkin on tähän perässä. No niin, nyt kun ollaan päästy toista aiheesta vittu eroa mun hiustyylistä ja parrasta, niin mä oon vihdoin tehnyt sen. Mulla on uusi kone ja stream PC, eli mulla on nytten kaksi konetta. Eli kahdella... Miksi mä katson itteeni, kun mä voisin katsoa kameraa? Eksyin taas aiheesta, eli siis tossa nyt mulla on kaksi konetta ja mulla on kolme näyttöä, jotkut tietää senkin, mulla on kolme näyttöä. Sama näyttö, Asus 24H. 24-resoluutioinen. Kattokaa Twitchistä, mä en muista sitä koodia ulkoa. Kumminkin. Eli ideana on vaan se, että asiat, mitä mä teen mun MindPC:llä, ei rasitu siitä, jos mä kuvaan videota tai striimaan. Eli mä voin pelaa jotain tulevaisuuden pelejä, jotka rasittais mun kone todella paljon, tai rasittaa mun kone todella paljon, mutta sitten mun ei tarvitse huolehtia siitä striimaamisesta tai rekordaamisesta, koska mun toinen kone, että hoitaa sen koko homma. Mä en oo vielä asentanut capture cardia, mä ostin sen tossa noin vähän ennen tätä näin. Ja te ette tuu näkemään koneen sisälle. Mä oon todella pahoillani. Se kaapelointi on helvetin hieno. Siis toi kotelo on ihan mahtava, siis suosittelen ostamaan ton. Jos rakennat uuden koneen, kaikki koneen osat, mitä nyt keksitte tosta MindPC:stä, löytyy descriptionista. Samoin mun stream PC setupi löytyy sieltä, niin ihan vaan jos te haluatte, ette muista tai haluatte nähdä sen uudestaan. Se on tosiaan ihan vanha kone, mutta se on vaan formatoitu ja siellä ei ole mitään ylimääräistä, mutta OBS. Eli mennään suoraan asiaan, ettei vittukaan kiinnosta mun löytää tässä näin, joten mennään suoraan asiaan. Ja näin ollaan vaihdettu tähän etuvieviin, että mä näen mitä mä kuvan. Toivottavasti mun ääni kuuluu edelleen todella hyvin. Eli mitä te näette tällä hetkellä? Sori, että tää kuva on ihan helvetin tumma, ainakin tällä näkyy, mutta toi mun vitun kattovalaisin tekee se homma. Ehkä myös mä avaan ikkunaa, niin ehkä se auttaa jotakin. No, tuolla ulkona on tumma, ihan vitu sama. Joo, eli poistetaan sitten enää, että ne on mun hienon setupin. Eli tällä hetkellä mun kolmiruutu näyttää Pokemonilta. Ja mä toi on ehkä hienoin. Siinä on pikkunen toi Charmanderi, vittu et pitetettiin nimiä. Ja sit siinä on Kalsifer. Ja okei, kaikki nämä kuvat löytyy descriptionista jälleen kerran. Kaikki löytyy descriptionista. Jos te mietitte jotain, jos ei löydy jotain descriptionista, niin kysykää kommenteissa, niin minä vastaan kyllä siihen. Eli tässä on mun stream PC, joka ohjautuu tällä koneella. Eli tämän koneen kaikki nämä johdot menee tähän koneeseen. Eli tää kone ainoastaan runnaa tota näyttöä. Ja nämä kaksi runnautuu tolle noin. Eli tuolla on toi mun uusi stream main PC. Näyttää tällaiseltä. Se ei oo mitenkään fancy, tässä on tämmönen etuluukku. Mut selkään ei oo mitään ihmeellistä. Tää kuva on tosi sumea. Toivottavasti näette jotain. Se on, no nyt näkyy aika hyvin. Siinä ei oo kantta eikä mitään, tai anteeksi, siinä on kansi. Mut siinä ei oo mitään lasia, niinku tossa toisessa koneessa on lasit. Ei oo, mä tiedän, että kaapilla on ihan hirveetä. Mä en oo vielä asentanut, kuten mä puhuin äsken, niin tätä mä en oo vielä asentanut mun stream PC:sä, joka capturee kaiken, mitä mä teen tolla näytöllä. Eli toi näyttö on kaiken tärkein. Ja webkamera on tietenkin stream PC:sä yhdistetty. Mä en tiedä, mitä mä mikrofonin säädän. Kake auttaa mua siinä. Koska Kake sponsoroi mulle tän homman. Kappa, ei nyt sponsoroi, se vaan auttaa mua teknisesti. Ja nyt tulee taikatemppuja, koska te huomaatte, että tää... Näitä on kaksi konetta. Ja mulla on yhdet näppäimistä ja hiiret. Niin miten helvetissä mä voin tehdä tän? Ei, mulla ei oo mitään splittereitä, mulla on vittu. Hop! Mä kaadan mun mikin. Vittu mikki. Noin. Eli, mulla on ainoastaan HDMI-splitteri, joka ei se oo kiit tällä hetkellä. Joten kaikki taikatemppu tapahtuu tämmöisellä ohjelmalla. Kuin... Ota se tuolla. Joo. Näytä. Noin, mä piilotin se äsken. Joo, mulla on Windows 10 ihan vaan sen takia, koska Intelin nämä uudet prosessorit ja nämä ei tule enää tukemaan mitään muuta kuin Windows 10. Niin mä oon kusessa, niin mun oli ihan pakko laittaa Windows 10 ja rippaa mun yksityisyys. Mutta täällä on se tää Windows 7. No, ei tos nää vittuukaan. Otetaan vaikka kuvat. Otetaan kuvat tosta noin.
tämä kone, mikä tässä vasemmalla on, te näette nyt sen kuvan, mä näen itse ton. Eli tällä koneella on tämmönen ohjelma kuin, tai näillä molemmilla koneilla on tämmönen ohjelma kuin Synergy Basic. Tai Synergy on se ohjelman nimi ja Basic lisenssi mulla on tässä näin. Eli mitä tää ohjelma tosiaan tekee? Palataan taas tähän ruutuun. Eli kun mulla on hiiri täällä näin, täällä vasemmalla koneella nyt tällä hetkellä, niin mä voin siirtää sen hiiren. Mitä mä voisin saada se näkyy? Mä voin siirtää sen hiiren tälle koneelle niin kuin vaivatta näin, kuten huomaatte. Ja tää ohjelma tekee kaiken työn täällä taustalla. Joten nyt, jos mä saisin tän näkyviin jotenkin tohon noin. Tässä vaan lukee tosiaan nää kaikki datat, infot. No se tää ei näy. Mutta ainoa mikä tässä on, koska nää koneet ei ole mitenkään kiinni toisessa, niin mä en voi siirtää ohjelmaa toiselle. Mutta taas näin, koska nämä koneet on niin kuin toisessa, niin mä voin siirtää näin tätä ohjelmaa kyllä. Tässä ei ole mitään ongelmaa. Tää on ihan normaali juttu. Mutta koska tää kone on oma koneensa, niin mä en voi siirtää ohjelmaa sinne. Kuten huomaatte. Siirtyy heti tonne noin, mistä se lähtikin. Mutta tää on tosiaan hyödyllinen, koska nyt mä en tarvi kuin enää yhden näppäimistön hiiren. Ja mä voin vaihtaa konetta ilman, että mä vaihdan näppäimistön ja hiiren paikka. Tää on helvetin hyvä ohjelma. Suosittelen, jos teillä on kaksi konetta tai jotain vastaavaa, niin ladatkaa ihmeessä toi ohjelma. Toi on ihan vitun kätevä. Anteeksi, että kirjoilin, mutta se on vaan oikeesti, niin toi on ihan saatanan hyvä ohjelma. Toi pelasti niinku mun päivän. Mä mietin kauan, että miten mä voin sharee mun hiiren ja näppäimistön koneelta koneelle ilman, että siinä on mitään splittereitä tai mitään vastaavaa. Koska splitteri muutenkin kusissa. Ja sit mä löysin ton ohjelman, niin nice. Ostin saman tien $10, en tiedä onko se jotain 9€, ostoon meni, ja oli worth it. Suosittelen. Kumminkin, tossa oli mun aika lailla stream setupi. Tää on pikkusen muuttunut, mitä viimeksi. Tosiaan nää kaikki on yhdellä tommosella jalalla kiinni, jos mä saisin jotenkin näytettyä sen. Eli kaikki noin on tollasella telineellä kiinni tossa noin. Ja tolleis mukavasti splitta. Ja tällä sitten mä striimailen. Jatkossa Pokemonia, koska mun kone, tää kone, ei kestänyt striimata, siis mä yritin striimaa Pokemon Yellowta ja se lagisi ihan vitusti, pikselle tuli ympäri ämpäri, te tiedätte Pokemon Yellown, niin ei vittu, mun oli ihan pakko hommata toinen kone, jossa on Nvidia GTX 980 ja Nvidia i7-6700K 4 GHz, että mä voin runnaa tolla Pokemonia ja tolla striimata mun Pokemonia. Koska eihän se nyt vittu käy, että mulla on yksi kone, jolla mä yritän striimaa Pokemonia, koska se ei kestä. Siis toi kone ei kestä. Mutta tää kone toivottavasti kestää. Jos se kestä, niin helvetti. Mun pitää ostaa Nvidia Titani X. Niin sit mä voin runnaa Pokemon Yellowta. Ja runneskapea tietenkin. Wow. Mitähän muuta? Nyt kun me ollaan saatu noin lätinät helvettiin tosta noin, totta näin mun uuden stream setupin, tosiaan noin hienot assemblytarot. Ja Assemblystä tulikin mieleen, että mä oon menossa Assemblylle, Assembly Winter 2016 Assemblylle. Ja ainoa, mä en aio viedä sinne konetta, koska noiden koneen raahaminen on ihan perseestä. Okei, mä ottaisin toin yhden koneen vaan, mä joutuisin asettaa noihin näyttöihin jalat, koska mä oon ottanut ne irti ihan vaan sen takia, että se näyttää paremmalta. Niin mä en jaksa. Niin sen takia mä menen vaan sinne striimaamaan Tube Corneriin. Mut kutsuttiin sinne, mä olin aikaa, että en mä ehkä taida mennä, mut sitten Pentu sai mut ylipuhuttu ja mä menen sinne pelaamaan Runescapea. Vai sitten arvannut varmaan Minecraftia, mut nope. Mulla ei oo Minecraftissa silleen mitään oikein tekemistä ja mä en oikein tiedä mitä mä pelaisin streamissa Minecraftissa. Oikein survaali hardcorea, mut mä kuolisin siinä. Niin mä menen Tube Corneri Runescapea mun Minehack-kontilla. Koitetaan ottaa kättä vähän kauemmas. Ja mä aion vetää luultavasti Bar of Chesteja siellä näin alkuun ja sen jälkeen tournamenttiin. Ja yllätyksenä, kirsikkänä oikeastaan kaakun päälle, niin ihana Seppo, tunnettu moderaattori mun TX80-kanavalla ja hyvä ystäväni, on tulossa mukaan mun kanssa striimaamaan. Eli hän istuu mun vieressä koko lähetyksen ajan, sen striimiajan, koska mä en uskalla tehdä sitä yksin. Mun pitää jostain ihmisestä kädestä kiinni, että mä pystyn striimaamaan ja hengittämään rauhallisesti, kun tuhannet ihmiset kattoo mua, kun mä striimaan. Kappa. Joo. Toi lamppu tekee mun silmistä todella pussimaiset. Mä en tiedä, mitä mä teen. Tulkaa ihmiset katsomaan mua Tube Corneriin. Mun striimiajat on lauantaina ja kello 13-15, jos muistan oikein. Jos en muista oikein, Edit Excel korjaa. Jos mä olin oikeassa, niin Edit Excel mä piittasin sut. Ja sori, että mä striimaan kuvan taas mun huoneesta tän homman, koska mä en uskalla mennä tonne ulos.
ulkona on raikasta ilmaa ja siellä voi saada raikasta ilman myrkytyksiä ja kaikkea. Mä en uskalla mennä sinne. Anyway, ennen kuin mun käsi puutuu todellisesti tähän asentoon, mä tarvin oikeesti paremman kameran tai jotain, jonkun standin tai jotain, että mä voin mennä tonne ulos kuvaamaan ja höpistä teille. Koska tää alkaa käydä tylsäksi tää sama miljöö, missä mä aina on. Tää ruuma eristyksessä koko maailmasta. Joo, eli sit tupakornelista vielä, että mä striimaan ihan omalle kanavalle twitch.tv/TXL80. Sinne mä tuun striimaamaan koko lähetyksen, eli lauantaina 13.15. Paikan päällä voi tavata mut. Ja sit sen jälkeen mä meen Greet & Meetiin 17-18. Ja sinne voi tulla paisko kättä ja heittää paskaa huumoria mun kanssa ja nauraa mun viiksille ja... Joo. Nähdään Assemblyillä lauantaina, eli huomenna. Pisat. Mulla ei ole kahvikuppia. Mutta mä voisin lopettaa tätä tyylillä. So peace out, Suoni X80 ja kahvi. Bro, peace.